Eikö siinä? Jatketaan saunomista niin. Hulluja ne on, jos ne kuolee hintaan tätä saunaa olisi saatana rakentanut. Terve! Terve, sun Erkkilän Ville tässä. Absalon Ville, terve terve, mukava nähdä. Vetäkö uudestaan? Tuli se Ville, kun vetä tuli, pitää olla... Kyllä se on keskivälipohjanmaalainen, kyllä se on. Kyllä se on keskivälipohjanmaalainen kekseliäs. Se on vähän niinku kissa hakkaisko maurua. Terve! Aapasalon Ville ja me ollaan nyt täällä Lapin perukoilla ja lähetään tutustuu uuteen saunaan. Lähetäänpä kattomaan. Terve! Terve, terve! Aapasalon Ville! Korttila on jouko. Hauska tavata, hauska tavata. Ollaan täällä parhotilalla nyt. Joo. Sulla olisi jonkunlaisia... Ainakin yksi sauna löytyy. Yksi sauna löytyy. Lähetäks... Tsiikaa? Lähetään tsiikaa. Terve! Nyt me ollaan täällä puoliväli Suomessa ja onneksi osuu hyvin tuo sanaakin. Pakko sanoa, että kyllä se on puoliväli suomalainen melko hullu ihminen. Kyllä se lumi teki enkeli eteissä. Mutta tarkoititko nää pariskontaako vai? No se vitu. Notta mä olin se poromies. Niin. Sä oot se poromies, mä oon se helvetin pohjanmaalainen. Notta pärjää! Terve! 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 Laitaanko me, onko tämä sauna? On. On. Notta isä vainaa pärjää toki. Ah, tämmönen sitten. Mistä se tämä idea sitten lähti? Sonnotta setä vainaha idea saunot täällä alhaal täällä. Ja parhoen myös. Tää? Sonnotta setä vainahan saunaa idea tämmöinen, että se saunotaan täällä lauteheitten alha. On tarpeeksi sopiva lämpötila. Kyllä se hullu on tuo suomalainen ihminen, että mistä se tämä idea sitten syntyy? Mikä idea? Mikä idea? Hulluja ne on välipohjoja Suomessa lappilaiset, kun kaikenlaista ne keksii, mutta taisi tulla pikku etikettivirhe kyllä iteltäkin tällä kertaa, että ne on tosi tarkkoja tuosta yksityisyydestä saunassa, että sillä ei voi kaikenlaista tehdä. Ei sitä peltoa rakenneta joen keskellä. Jaahas! Olipas se semmonen sauna! Mitä täällä tapaa? Se oli kellari! Se oli! Oot kellari maalle, oliko se se erikoisuus? Kyllä, se on kylmä sauna se. No, tämmösenkin piti nähdä elämän aikana. Venäjälläkin kaiken näköistä on nähnyt, mutta... Ainu hujoo nyt vitsiin täältä. Hulluja ne on pohjanmaalaiset, onko ne rupeaa mulle vetholmaan? Aapasalo Bell. Se on hyvä tää suomalainen sauna on. Kyllä se on hyvä tuossa. Tää on mun Pirkka Kolmas Alout. Yksi ja parhaimpia karjoja. Että ite on kyllä yleensä aina juodut tätä. Se on, mitä tää on. Kyllä tuokin. Ja niitä muitakin merkkejä löytyy, mutta... Ei se, en mä siitä tiedä.
Onko nää muita ollut? Vai jotain muista? Anukaa te vittu! Mielenkiintoinen tapa tämäkin, että tulipa tämäkin koettua. Tavataan ensi jaksossa. Terve! Nyt on kyllä hullu sauna. Eikö minä ole Ville Haapasalo? Terve! Minä olen Ville Haapasalo. Moni varmaan tuntee mut näistä saunaohjelmista ympäri maailmaa. Terve! Me ollaan nyt täällä Keski-Pohjanmaalla ja ollaan menossa tutustua tuohon Erkkilään saunaa. Lähetäpä kattoo, mitä sieltä löytyy. Kyllä sitä on eteläpohjanmaalainen kekseliäs ihminen. Pakko myöntää, että tommosta menee keksimään. Se on vähän niinkö kissaa maukus, kun sitä hakataan. Tai niinkö mummo tarpos lumeella kesällä. Terve! Mä oon Haapasalon Ville. Nyt me ollaan täällä Lapin perukoilla ja lähdetään tutustumaan jälleen kerran uuteen mielenkiintoiseen saunaan. Lähdetäänpä kattoo, mitä sitä löytyy. Kyllä ne on nuo lappilaiset melko hullua porukka. Se on vähän niinku poro kaivais kuoppaa hirven kans. Terve! Nyt me ollaan täällä puoliväli Suomessa Kajaanin mantuvilla mailla. Lähetäpäs kattoo, mitäs täältä löytyy. Pakko sanoa, että kyllä se on puoliväli suomalainen melko hullu ihminen. Kyllä se lumi teki enkeli eteissä. Tällä kertaa me ollaan Keski-Pohjanmaan välimaastossa ja lähdetäänpäs katsomaan, mitäs täältä löytyy. Luultavasti mielenkiintoisia saunoja. Mitä perkele? Mikä jätkäle? Ei perkele. Terve! Mä oon Hurjaniemen Hannu. Ja tämä on piiloleikki. Se taisi Marko tulla housuun. Sinä olet todella läski, Marko. Niin kuin Matiaksella oli tapana sanoa. Ei saatana. Mitä oli se älykääpöt niin älykääpöt? Melkoisia älykääpöitä nämä. Olisiko ollut suoma? Hullu ukko tuo Eerikkilä. Muttanut saunan vessaksi, eikä vessaa saunaksi, saatana. Oisko? Mitä jos se on vessa? Kyllä ne on hulluja. No oho. Nyt ei ainakaan voi päättää, etteikö olisi kaverin kanssa eri mieltä. Etteikö? Eikö mitään? Se ei tarkoittaa, että tää on. No oho. Nyt voi, ei voi. Terve! Tällä kertaa ollaan Lapin perukolla tutkiskelemassa Teuvo saunatapoja. Teuvo. Mikä vittu se jätkä nimi? Mä antun sille. Vittu kun muistaa se
se, että miten se aina jatkuu siihen. Terve. Niin, kyllä mä semmo. Voiha! Perhole! Mikä? No huh huh! Nyt on kyllä hullu sauna. Erikoisten sauna. Joo, kyllä vähän on, kyllä se meni jo äärisen. Siisti kosta menee. Otetaanko? Mukava nähdä, mukava nähdä. Eikö? Joo. Aapasalon Ville, terve, terve. Terve! Mukava tavata, mukava tavata. Terve! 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 Tiko mä miten tapea koko. Terse! Me perse! Terse! Älä liiku sille päällä. Mä kuvertelen naaru. Terse! Mä perse! Jatkakaa vielä. Kyllä se saatana.